Tänään asennetaan BMW X3 Sunfoxin SF150-wattinen LED-paneeli. Tähän sä tarvit avuksi pelikaanipihdit, oikeankokoiset torksin tai hylsyn sekä asentamista helpottamaan ruuvin väännin tai hylsykone. Laitetaan auto parkkiin ja nostetaan konepelti ylös. Aloitetaan avaamalla maadoitus sekä plussa. Tässä vaiheessa kannattaa käyttää varovaisuutta, jottei pultit tipu konehuoneeseen. Torksien tai hylsien kalastelu moottoritilasta ei välttämättä ole niin nautinnollista ja nopeaa kuin itse valon asentaminen. Mikäli auton akku sijaitsee moottoritilassa, toimitaan vastaavalla tavalla, mutta avataan akun kengässä olevat pultit. Napataan käteen johtosarja ja aloitetaan mustalla kaapelilla maadoitus. Kun maadoitus on kytketty paikalleen, kiristetään torksi sormitiukkuudelle ja muutama kiva pyörätys koneella perään. Näin me varmistetaan se, että kytkennät pysyvät paikallaan vielä seuraavanakin päivänä. Tämän jälkeen siirrytään plussan pariin ja laitetaan virta paikalleen. Tässä vaiheessa on hyvä huomioida se, että valon virtakaapeli kiepotetaan niin, että plussan suoja saadaan asettumaan paikalleensa. Ja sormitiukkuuden jälkeen lihasvoimaa säästäen koneella muutama kiristävä painallus ja kytkennät ovat näiltä osin valmiina. Johtosarja on hyvä kiinnittää muutamalla nippusiteellä moottoritilassa oleviin suojaputkiin tai muihin kaapeleihin. Näin me saadaan moottoritila näyttämään siistiltä eikä ylimääräisiä johtoja poukkoile ympäriinsä. Tässä asentaja laittaa nippusiteen molemmin puolin relettä, jottei releliitoksiin synny turhaa vetoa. Asetetaan kaapeli kulkemaan siististi ja jätetään vähän löysiä, jonka jälkeen vielä yksi nippuside mahdollisimman lähelle paikkaa, josta liitin työnnetään maskin sisään. Ja kuten kaikessa, niin myös tässä järjestelmällisyys ja siisteys tuo henkistä hyvinvointia. Nipsastaan ylimääräiset nippusiteista pois ja päästään sujattamaan liitin maskin sisään. Mikäli oikean kokoista reikää ei suoraan löydy, voi muovia hieman muovata, jotta liitin saadaan tulemaan läpi. Mikäli säleiköjen irrottaminen ei kiinnosta, niin asennus voidaan suorittaa pilkkimällä liitin magneetin avulla esille. Uskokaa tai älkää, niin ei tärpännyt ensimmäisellä yrittämällä. Kun viimein saadaan liitin esille, siirrytään lisävalotelineen pariin. Kun kilpi on irrotettu, ryhdytään kiinnittämään lisävalotelinettä. Tässä on hyvä hyödyntää kilven omat ruuvit ja mallata rauta keskelle keulaa. Nyt on hyvä laittaa vähän kättä syvemmälle taskuun ja tuhlataan muutama ruuvi enemmän kuin olit ajatellut, jotta lisävalo asettuu stabiilisti eikä tärise epätasaisella tiellä. Valoraudan pariin siirryttäessä on hyvä muistaa kumiprikkojen laitto rautojen väliin tärinän ehkäisemiseksi. Seuraavaksi laitetaan mutterit ja tärkeää on jättää valorauta sen verran löysälle, että saadaan ujutettua valo paikalleen. Paneelin molempiin päihin tulee pultit sekä prikat, jotka jätetään löysälle asentamista helpottaaksemme. Lopuksi kiristelyä vanhan liiton tapaan, eikä tässä vaiheessa tarvitse liikaa miettiä oikeaa kulmaa, vaan jätetään se viimeiseksi vaiheeksi. Valon liitin ujutetaan maskin läpi ja tässä kohtaa voi tarvittaessa tehdä pientä modausta esimerkiksi leikkaamalla säleikköön sopivan kokoinen reikä. Taas ollaan pilkkiän unelmahommassa, eli magneetilla naarataan maskin sisältä virtakaapelia. Ja kyseessä ei ole kalavale, kun sanon, että tuli ensimmäisellä yrittämällä ylös. Vielä saadaan nauttia pilkkimisen tuomasta mielihyvästä ja pyöräytetään toinen liitin oikealle puolelle maskia. Sitten tarvitaankin hieman sorminäppäryyttä ja kytketään liittimet maskin sisäpuolella. Tässä BMW:ssä onnistui herätevirran rosvoaminen turvallisesti perinteisellä tyylillä, pitkien valojen läpänohjauksen johdosta. Sujatetaan rosvoliitti paikalleen ja kytketään lisävalon herätevirran johto liittimeen. Varmista vielä tässä vaiheessa, että molemmat kaapelit ovat omilla paikoillaan. Kun johdot ovat paikallaan liittimen sisällä, viimeistellään ryöstö pelikaanien avulla puristamalla jakaja sisään huolellisesti ja ei muuta kuin liitin kiinni. Tässä vaiheessa kytkentä toimivuutta voi testata, mikäli herää epäilys omia asentajan lahjoja kohtaan. Meillä luottoasennuksen toimivuutta kohtaan on sen verran kova, että lyödään rohkeasti konepelti kiinni, kalvo pois lisävalosta ja toivotetaan onnelliselle omistajalle valon täyteläisiä ajoja. Tähän kaikkeen asentajalla meni aikaa noin 50 minuuttia.